Hmm? Ihana Shibuli Pipuli tahtoo silittää. Oi ei, mitä pörrönen. Sumimasen o chiisan o inusan on nadete mo ii desu ka? Ikenai. Ocho-san, kiwatsukete kudasai. Ei tosta nyt ottanut mitään selvää, mitä toi höpäjää, mutta tämmönen ihana Shibuli Pipuli. Voi, että tulet tänne, niin anna sulle rapsuja. Ei se halunnutkaan sit rapsuja. Au. Ihanaa. Vihdoin kotoon. Ei apua, aivan järkyttävä olo. Onkohan tää nyt se semmonen jetläki, mistä kaikki puhuu? Jos sitä ottaisi ihan pikku päikkärit. Oli kyllä ihana reissu. Hän on nähnyt Sisin pääsin ja siellä pitkään leuvoneen uupumuksen. Olet matkallasi suuren Sibuli-Pipulin luokse onnistunut heittämään työssäkäyvän aikuisen raskaat ajatukset mielestäsi ja löytämään sisimmästäsi uuden ilon. Mutta suuri Sibuli-Pipuli näkee, että väsymys tulee vielä takaisin. Suuri Sibuli-Pipuli on päättänyt lahjoittaa sinulle kyvyn nujertaa väsymyksesi. Hän on antanut sinulle mahdollisuuden valjastaa upeat koiramaiset voimansa aina, kun arjen uupumus alkaa taas painaa sisimmäsi. Väsymys herättää sisälläsi uinuvan Sibulin, antaen elämääsi valoa ja iloa niinä hetkinä, kun sinä eniten sitä tarvitset. Mene ja iloitse suuren Sibuli-Pipulin lahjasta. Olipa taas outo uni. Jotenkin outo olo. Jotenkin kevyt. Mukava. Ja jotenkin semmoinen super energinen. Wow. Mitä? Mistä häntä? Korvat? Mistä nää tuli? Ei vitsi, niin söpöt! Eli äskeinen hourailuuni oli totta? Vai onks mä unes vielä? Hetkinen, kokeillaan. Okei, olen hereillä. Mitä? Apua, mitä täällä tapahtuu? Mistä näin söpöt korvat ja häntä tuli? Apua! Mut hetkinen. Jos nää on oikeet, niin enhän mä näillä voi mihinkään lähteä. Ei näillä voi ulos mennä. Ootas nyt. Mitä se sanoo siinä houreunessa? Jotain Shibuli-Pipulin siunauksesta ja että aina kun olen väsynyt, niin saan sen voimat. Jotakin siihen suuntaan. Okei, no. Söpöt korvat plussaa, söpö häntä plussaa. Miksiköhän korvat ja häntä eikä mitään muuta supervoimaa? No, ei se mitään. Nämä on söpöt ja no, niin, mitäs näillä sitten voisi tehdä?
Apua. Oi. Oi. Wow, silleen semisti hävettää tuo äskeinen video, niin mä en tiedä, uskallaks mä tulla täältä esiin ollenkaan. Haluan ryömiä pöydän alle. Hei kaikille! Hello! Welcome everyone! Just give me a moment to get my pulse in order. Oi. Moi. Ehkä mä vähän... Moikka kaikille! Ja tervetuloa Streamversariin toiseen kappaleeseen. Mulla on tosi vihaiset kulmakarvat sen takia, että mua jännittää, mun naama on jähmettynyt tämmöiseen vihaiseen ilmeeseen jännityksen takia. Mä toivon, että mä saan mun kulmakarvat vielä kohti ylös, mä oon tosi pahoillani. Mä tärisen ihan himon. Tosiaan tämä uuden modelin on tehnyt Shaku. Shakulle shoutouttia, saako joku modeista heitettyä? Shaku ansaitsee shoutouttia. Me lähdettiin pläänimaan tätä meikäläisen modelia viime Dragonin jälkeen varmaan, muistaakseni. Eli reilu puoli vuotta sitten. Ja ollut vaikea pitää tätä salassa. Ja pikkusen vaan. Aivan, oliko kivulias synnytys, kysytään siellä chatissa. Joo, tossa nähtiin tosiaan äsken vähän semmoista pientä Loren tynkää meikäläiselle. Mä mainitsin aiemmassa striimissä jossain välissä, että mä en halua olla vaan koiratyttö. Niin halusin jonkinlaisen Loreen edes itselleni. Niin tuommoinen sitten tuli tehtyä. Semmonen ehkä vähän jotenkin Spider-Man inspiroitun. Mutta kiitos ideasta Niralle, meikäläisen kaverille ja myöskin Everille. He keksivät hienoja juttuja, mitä lisätä tuohon Loreen. Oikein hyviä ideoita. Ja ainoa mikä mua harmittaa Loressa on se, että mä piirsin kuvat väärään kokoon. Niitten piti olla full screen. Huomasin asian perjantaina ja silloin oli liian myöhäistä. Ei mulla muuta. Graffat on mennyt uusiksi myös tällä kanavalla. Täysin. Tuossa alussa saitte ihailla ja itse asiassa taustallakin näkyy. Niin hieno tämmönen uusi huonetausta, jonka on piirtänyt Kaiku. Kiitos Kaiku! Kiitos. Se on ihan mega hieno, mä tykkään siitä. Mut hei, otetaan kurkkaus tähän uuteen modeliin. Yeah. Täältä saatte kuulkaa koko vartalokuvaa. Yeah. Yeah. Tästä asusta on 2 versiota. Mä en ole vielä päättänyt, kumpi on tavallaan semmonen niinku se main outfit. Mä ehkä fiilaan tätä tällä hetkellä enemmän ja tuun tätä ehkä käyttämään enemmän. Katsotaan. Mä näytän kohta, mikä se toinen versio on. Mutta erittäin tämmöinen simppeli vaatetus, koska minä olen simppeli ihminen. Minä en halua mitään turhia härpäkkeitä hirveästi päälle, niin tämä on oikein hyvä minun tyylinen juttu. Mä voin täältä vähän zoomailla. Zoom. Täältä vähän näyttää kenkiä. Pieniä koristeita tuolla lahkeissa. Farkut on must, mä tykkään farkuista. Ja sitten vähän pieniä tummuisia koristeita. Ja sitten Shaku osasi olla myös hieno parturi ja teki minulle nätin hiuskampauksen. Joo, tästä tosiaan on siis toinenkin versio. Tästä main outfitista, minkä mä ehkä laitan tänään päälle, koska on juhlapäivä. Mutta tähän kuuluu siis tällainen. Tadaa!
kaikki! Jee! Niin mä luulen, että pidän tätä tänään päällä, koska on juhlan päivä. Zoomaillaan vähän siihenkin lähemmin. Siellä on vähän tommoisia kirsikan kukkasia. Tuolla tuommoista pientä tassutin yksityiskohtaa. Ja sitten hiuksissa on tuommoiset hienot kukkaiset. Yeah. Joo, mutta kuulkaa, ei siinä vielä kaikki. Täältä löytyy lisää yllätyksiä. Mennäänpäs takaisin tähän koko vartalomoodiin. Saako tätä koiraa silittää? Ehkä saa. Kohta. Oottakaa pikku hetki. Tässä on tosiaan semmoinen pikku juttu, että mä tykkäsin siitä mun sinisestä hupparista aika paljon, niin en mä voinut heittää sitä kokonaan pois, you know. Voi sitten laittaa välillä tän myös päälle. On tää sen verran nostalginen. Tää on sitten varmaan semmosiin rentoihin peli-iltoihin, I suppose. Mutta eikä siinäkään vielä kaikki. Koska? Kiitos Miksy! Koska vielä on jotain. Tadaa! En mä voinut tästäkään luopua. Okei, enää ei ole yllätyksiä. Tässä oli kaikki asut, mutta kyllä mä tarvitsen sieltä peleihin tän mun vakkariasustuksen. Yeah. Eli tosiaan... kiitos. Tänään on siis mun toinen streamversari. Mä oon 2 vuotta striimannut. Siis sen lisäksi, että nyt saatiin uusi modeli. Niin juhlitaan tosiaan 2V-striimailua. Niin me voitais tai siis ei voitais, vaan katsotaan pieni recap, mitä viime vuonna tapahtui. Perinteisiin kuuluen, koska tein tämän sama viime vuonna, niin se tehdään myös tänään. Eli vaihdetaanpas ruutua. Noin. Saatte taas kärsiä PowerPoint-esityksestä, kuten viime vuonna. Mutta älkää huoliko, tää ei ole pitkä. Käydään tää nopeasti läpi, koska kello tikittää ja tässä on paljon tehtävää tänään. Täällä on tullut paljon uusia ihmisiä mukaan, joten lyhyt esittely heille. Meikäläisen nimi on tosiaan Fugis. Tervetuloa, jos täällä on uusia ihmisiä. Saa kutsua myös nimellä Fu, tai Fufu, tai mitä nyt ikinä keksittekään. Synttärit on tulossa kesäkuussa. Puhutaan siitä sitten lisää myöhemmin. Ja kuten näkyy, niin meikäläinen on lajina siis tämmönen shibuli-bibuli shiba-ihminen. En ole kissa, minä olen koira. Ja horoskoopilta kaksonen ja kiinalaisessa horoskoopissa kätevästi koira. Joo, tosiaan 2022 lähin striimailee. Osa on ollut sieltä asti mukana, kiitos heille. Nopeasti vähän, että minkälaisia pelejä mä tykkään yleisesti pelata, niin ihan tämmösiä fantasia-tyyppisiä pelejä. Yleensä RPG-pelejä, puzzle-pelejä, selviytymispelejä, rakennuspelejä, seikkailuja. Ne on ehkä se, mitä mä yleensä pelaan. Maybe. Mutta kaikkien aikojen suosikkipeli ikinä on Legend of Zelda Ocarina of Time. Sitä mä oon varmaan jauhannut täällä 1,000,000 kertaa. Et jos se on nyt jollekin vielä yllätys, niin nyt ei ole enää. Vähän näistä vanhoista designeista ennen tätä, mikä nyt nykyinen tämä uusi on, niin osa varmaan muistaa tuon ihan ensimmäisen PNG-designin. Se oli kaunis. Moikka Polarcat, tervetuloa! Tervetuloa!
siitä tosiaan 2 vuotta, kun tolla on striimattu. Sitten on välissä ollut vähän versioita, kunnes sitten tuli tuo versio 2, minkä te tiedätte varsin hyvin. Se on ollut käytössä pitkään. Siitä on ollut myös tämmönen kimono-takillinen versio, mutta sitä ei hirveästi kyllä edes missään näkynyt. Totta puhuakseni, mä en tainnut sitä ikinä edes mitenkään muuten piirtää kuin tähän refisheettiin, joten se jäi vähän unholaan. Jossain välissä saatiin tosiaan lisäksi tää Shakun tekemä hieno Zelda-versio PNG-avatar, mitä tuli käytettyä tuossa viime vuoden aikana. Ja pääasustakin löytyy tämmönen versio 2, mutta toki mä taisin piirtää ehkä kerran. Eli sekin jäi vähän unholaan. Huppari on pysynyt mukana, se ei ole miksikään muuttunut. Mutta sitten päästään tähän nykyiseen uuteen asuun, eli tähän versio 3, josta on nyt sitten myös tämä Live 2D, mä en osaa sanoa Live 2D-versio. Sieltä näkee vähän, että miltä se näyttää takaa sitten tuo asu. Muistan nämä kaikki designit. Voi ihanaa, sä oot ollut pitkään mukana kans Polarcat. Kiitos siitä. Ja ihan sikana kollabbeja oli viime vuonna. Niin paljon hyviä kollabbeja. Itse asiassa taisinkohan mä viime vuonna... Olikohan toi Shakun kanssa pidetty vappukollabbi, itse asiassa ihan eka kollabbi, minkä mä ikinä tein. Saattaa muuten olla. Mutta kuten kuvista näkyy, niin paljon on tämä meidän NS Power Trion kanssa kollaboitu viime vuonna, mikä on ollut tosi kivaa. Kiitos paljon Shaku ja Blitzalska, että olette pelanneet mun kanssa. Kaikki kollabit on ollut tosi hauskoja. Huomionarvoista myös, että Phasmophobiaa tuli kollaboitua ja kiitos myös Mai Pupunalle ja Gonmasille tuosta ihan ekasta Phasmophobia-striimistä. Se oli ihan mega hauska. Pääsin ekaa kertaa pelaa tuota kauhupeliä ja se oli chaos. Se oli hauska. Raftia ollaan pelattu tässä hiljattain Kopperin ja Kaikun kanssa. Toivottavasti pelataan sitä myös lisää heidän kanssaan kohta. Piakkoin. Ja Core Keeperia pelaatiin modien kanssa jouluna. Ja Valheimia ollaan sitten off-stream pelatu Fiintuber-porukalla. Niistä seikkailusta löytyy YouTubesta videoita, jos joku haluaa käydä katsoa, niin Kopperin sekä Skyn kanavalta. Ne on ollut oikein hauskoja. Toivottavasti niitäkin päästään kuvailemaan lisää piakkoin. Seikkailu jatkuu. Ja sitten jouluna oltiin Shakun kanssa vielä vieraana tuolla Blitzarskan joulukalenterissa. Sekin oli jotenkin mega hieno. Jotenkin, enpä tiedä, niin siistiä. Päästään jonkun tommosen omaan projektiin mukaan yllätysvierana. Kiitos paljon kutsusta Blitzarskalle. Ota kyyti. Tää olisi kyllä ollut hauska kokeilla just silleen, että tässä on ihan järkyttävä kaos, kun tässä on 8 ihmistä räjäyttelemässä. Siep. Mä olin ihan valmis henkisesti posauttamaan itteni eka kertaa, jos tähän ootas päälle. On tapahtunut muutaman kertaa. Ei! Au! Joo, sitten kun pääsin latulla. Oh my god! Sinä! Hirveetä kiusallista teki. Klassinen nurkkapommi. Shame on you! Mitäs menit sinne? Oi! Oh, mä pääsin takaisin pelissä siellä. Missä luulet Gonmas ihme menevässä? hyökkäävä. Oikees? Ei! Yksi juttu. Ei mitään yhtä juttua. Ei mitään yhtä juttua. Oh my god! Oh! Ai vitsi. En ollut kentällä kertaakaan, mutta lopussa. Voitit Onkohan silti. tässä pelissä vähän paha olla partin leader, kun sua saatetaan ehkä fokustaa? Onko pakko olla Pelissä ei se oo tämän päivän paha sankari, jos... Idioti haluu.
Mutta eikö se ole se juttu, että striimaaja täytyy kiusata hänen omissa juhlissa? Se menee just näin. Nyt täytyy hyväksyä tää juttu. Oi. Miksi mä tulin tänne? 2 vuotta jo striimattu, niin nyt pitää ymmärtää elämän realiteetti. Tullaan kiusaamaan. Ei, kuka? Tärkee! Se kävi toiselta puolelta. Silloin vasta pommi vaan jostain. Apua. Ylläni pommi. Pakko heitellä mua. Kyllä. Ihan välttämättä. Miksi? Hei! Se osui mua päähän, sitä räjähti saman tien. Fugis huijaa. Sun on pakko ottaa 1 tähti tästä. Näet voi antaa Gone Massive voittaa. Can't let it happen. Tää peli on ilkeä. Kuuluu asiaa. No niin. Se on kyllä totta. No. Root Molemmat taas. lähti. Oh my god, Ei annettu Gormasin voittaa, tasapeli mieluummin. Kaikki hävisi. Annettu Gormasin voittaa. Jep. Edes pelaajapuposkiin sattuu, kun mä hyvyyden liikaa teille. Tää! Ei. Kakkonen oli sama hinta. Mulla paha mieli. Vaan nyt Fugis Kakkonen oli pakko. just sama hinta. Fugikselle tähti. Let's go! Fugis! Ainakin One yksi. back. Hyvä. Nyt vielä 2. No niin. Hyvä! Sitten vielä 2. Tää oli mahdollista vaan, koska mä kävin Gormasin vielä tekee sudoku. Hei nyt tarkoittakaa Gormas on voittamassa. Ja poikki. Se on Se on yhdestä tästä poikki kiinni. kyllä. Kyllä te ootte uskomattomia tässä pelissä, kun pistitte näin tasaiseksi No koko homma. äläpä. Mä ajattelin, että mä kuolen Ja tätä Fugis ekana. tekee sieltä Montun pohjalta kauhean comebackin 2 tähdellä. Ja muut tukehtuu omiin pommeihinsa ja toiset jää alle ja paniikkikohtaus iskee ja Hanskan no. riko. Tässä kun synkkää yhtäkkiä, hetkinen. Kauhea peli. Mutta tähän se kaikki ratkeaa. Oh. Tämän jälkeen joku juhlii ja muut pillittää. Ja aina saa nauttaa. Hei nyt sinä. Ei, nyt on piukkaa. Apua. Onneksi mulla on joku tommonen. Nyt tulee hirveä tukehtuminen. Ui, tää kamera. Pääs karkuun. Oh no. Oh no. Ja Gormassa se on. Se vei. Keges, se oli hyvä peli. Syvin. Omaa pelaamista Well kaikille. played. GG's. Se oli kyllä Hard work hard. always pays off. This is proof of that. No niin, kuolkaa kaikki missä mä oon. Apua. Niin. Laita tämmöstä. Lupaava alku. Eveli käyttää tämmöisiä psykologisia otteita tähän. Jep. Mä en oo hyvä pelaa, mutta mä voin Eveli on nyt painostaa. monistunut. Kyllä. Oi kamala. Oli Ei, siellä. ei, Joo, älä tää laita tosiaan- tämmöstä. Ai jäädä johonkin toiseen suuntaan. Hui. Eli täällä tosiaan nyt on siis 2 Everitä, mutta oletan, että Miksu on varmaan Joo. sininen. Kyllä. Ei. Ei, sillä En ollut meni mitään. pumistas. En ollut minä. Et oo sinä. Eiks miksi on valkoinen arskausniminen? Niin joo, miksi? Joo. No niin, Totta. kyllä. Let's get this over with. Arska sinä senkin kehveli. Mitä? How dare you? Se Miten oli se kehtaa fluke. voittaa? That was luck. Se ei oo taitoa, se on tuuria. Ei järjellä, ei taidolla. Mä tapoin. Oh no, nyt. Aska! Oh no! Hyvin Hän ampui tehty. itteensä vai? Mä sanoin, että mä räjäytän itseni ees kerran. And I did it. No ei sun Tää oli niin pitää sitä lupausta kumminkaan. Ai. Oh my god. No niin. Kamalaa. Siis jäi. Kuolkaa nyt. Ei, hitsi. Tilaa pienenee. Eikö se nyt Eli tila vähenee. 12. Siinä räjähtää pommi Oi, tommosen oi. valkoisen päällä, niin se ensin vajoo ja sitten toisen kerran, kun se räjähtää. No niin. Aska ja... Miksyn 12? Vai tullutkin tuonne toiselle puolelle? Oh no! Oh!
Pääseekö Arska pois? Tyydyn. Nyt. Älä mene sinne. Oi. Hetkinen. Onko Arska jumissa? Arska on vähän. Mersit tehdä. Voi Congratulations, ei. you played yourself. You played yourself. Mä saa sua. Voi ei. Oh my god, what the Viimeisen asti. Lähti omin ehdoin. Mä lähdin omin Voi avuille. ei. Ei voi mitään. Sinne Oli meni. tiukkaa. Going out on my own terms. Otti ja lähti. Ai. Oi. Ei ollut tää. Aina. Voi vitsi. Apua. No niin, takaa tulee enemmän taas loukkuja siellä, kun Ei, laatat nyt se tulee lähtee. tänne. Heitti stray. Oh no, No täytyy saada kori. se ei mistä suuntaan tulee. Voi Oh. niin lähellä. Sinä. Mikä on reikä tässä? Mä oon se minä ollut. Miksu. No niin. Ei, pois. Ei. Hiiksusta on I silti. might have a chance. Titanien taista. Oh. Ai. Miksi tämä tuntuu Ei tutulta tällaista. tämä tilanne? Niin. Ei. Älä haasko joku power up, kello 10 niitä. Ei. Ei. Oho, no niin. no niin. Hei, älkää nyt jääkö jumiin sitten. Liikaa Miettikää valinnanvaraa. tarkkaan. Hieno Nyt joo, default Mikki vaikka. harjausfontti tuossa harjaustekstissä. Mitähän siellä nyt ollaan? No mitä mä nyt taas teen? Mihin sä meet? Tää on niin pahaa. The 5 minutes dead. No niin. Skeg. Sieltä vei. Arska voitti. Ahaa. Olkoon. GG. My heart. I won. Nice. Hyvin vedetty. Kyllä. Mä olin No ei se on hypotermia, älä nuku. I'm so sleepy. Väsynytkin vielä. Pukis on treenannut. Joutunut Niin. treenaamaan. Nurinpäin. Sä oot treenannut niin. Etulyöntiasema. Minua varten ryhdyin tähän. Oh my god. Hetkinen. Ei ihmekään. Ei. Oh no. Mikä pois? Oh no. Ei. Älkää. No niin. Kyllä. Oi. Olla ihan rauhassa tuolla. Ei. Mennään nyt vähän kiusasta kolmastakin. Noin. Oh, se hyvin. No niin. Missä täällä on ihmisiä? Tuskaa. Kaikki on vaan jossain. Humppajuna se. Missä se on viitti? Tuolla. Sieltä kurkkas. Älä hei! Hei. Tää muistetaan kuule. No niin. Ei jää mitään patoutumia tästä pelistä kellekään. Ei. Siis nää on vaan hyvän mielen pelejä. Ei pelkästään. Ihan tosi hyvän mielen pelejä. Ai. Kaikki liittoutuu saa vastaan ja... Sulla on tämmönen... pommista. No niin. Apua. Siellä se menee. Ei. Siellä on joku piilossa. Tää yksi hito Snake menee tuolla steltiin. Se on tommonen varjo vaan. Chillisti mä täällä menen. Niin. Eikö tässä Snakein tarvi noin paljon roolipelaa siellä? No, man on the mission. Missä se nyt on? Kenen Tuolla. sä oot? Tuolla. Siis, mitä sä... Mitä? Se on näkymätön vaan. Oi, no näkymättömäksi. niin. Noin. Laatikko boys! Well played, nice. Mission complete. Peituin Don't take it pelaaja. personal. Don't take it personal. Not even close. Oi, että. Hyvä Snake from Let's Super Smash go. Bros. Nice. GG. Sai kirjoitettu yhden asian.
Ja sekin meni vähän miten sattuu. No niin, mitä täältä tulee? Voi vähän pelottaa. No niin. No niin, kirottujen paitojen aika. Saatiin Jätin heti. söpöö. Jep. Ai niin pitää äänestää avaa. Tykkään noista sparkleista tossa. Oh. Jep. Love them. Oi. Mikä mulla tuli mieleen, oli elämä. Kofeini gang. Joo. Oi että. Hyvä gonmas. Let's go. No niin, mitä haastaja. Oh. Mä eikä Toi on hieno toi lippu. Mitä? Niin on! Se on tolleen kolmiulotteinen ja kaikkea. Jep. Damn. Apua. Ei vitsi. Kukaan ei on pro. Boom! Oo! Oi että. No niin. No nyt on hyvä. No niin. Miksi se on hieno? Toi pitää tallentaa. Tuo on hieno. Mä haluun tollasen teepä. Pistäkää talteen joku. Mä voin yrittää tallennella ainakin itsekin, jos Ihanaa, kiitos. Oi että. toivottavasti ehdin kaikki. Yes. Apua! Kyllä, lonkerohatti, täällä suunnitellaan merchia. Tää on just se moment. Nyt pääsee vaikuttaa mertsiin. Oho. Tällä. Ei valita! Se on ihan kans. Ei! Se on kauheeta. Apua. Ei! Hirveetä. Oi, nyt oli Onneksi tasainen. Oh. Damn. Vaivatilla joo. No niin. Tää on vaan liian hieno tää. Jep. Digital. Mitä tässä tapahtuu? Tässä on aika poppetiedottava fookis. Törkeä. Oi että. Älä rupea oli kyllä tosi söpö slogani, se oli Se ihanaa. oli. Kyllä. Puukis tuhoaa. Jep. Tää. No niin, joku haastaja nyt. No niin. Jokkonen. Oh my god, joku sepö. Ihana. Oli tämä niinku simppeli piirtää sille, että olisi ehtinyt tästä ajasta, en mä tiedä muuta. Ihana. Jep. Love it. Pam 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 pam. Oh yeah. Aina Pöpöpaita on liian hyvä. Niin. No, Oh yeah. pöpö vie. Liian loistava. Jep. Ei. Tietäjät tietää, mistä toi. Tiet. Ai täällä on Loreakin vielä. Joo, tällä on hyvä lore. Aivan loistava lore. Mä kerännyt äänestää. Mä naurutti liikaa ja mä kerännyt painaa. Ei se- Tuo tuli kyllä niinku ihan puskan takaa. Tuo yllätti tuo viime. Oi. Mikä toi oikein, eikö vasen klikkaat? Kai. Joo. Katsopa joo. Oi, 22%, no niin. Nappa, ota tää ja anna mulle se ase. Menetikö se sun aseen vai? Joo, kun se on Siellä on iso Niitä pyssy. Annat se. Anna se puukko mulle. Jumma. Ui juma. Oi saakeli. Siellä hajoaa taloja. No. Siinä on jonkun muut. Selvä. Nyt ei ole. Eikä No toi miksi ole. aina
Kun mä yritän tehdä jotain, niin tulee myrsky. Hei, onko Yes. Puukis toi se arkku? No mä mietin kanssa. Saiko... Mä en pääse eteenpäin. Nyt. Elää pudota mua alas. Vatis- Ei pääse. Odotas siinä. Kato, sieltä tuli, oi. Sieltä Mä vataa. saan- Tässä, Kaktu, ota, mitä tuolla te? otapas vähän Snake-öljy. Snake. Sä voit juoda se Ihanaa. Oho. X:stä. Sinne meni. Ai Painat täpiä ja sitten X. Kyllä ne taistelee. No niin, hyvin meni. Mä en tiedä mitä se tekee. Mä kuolin. Puukis on syöty. No. Miltä maistui? No, ihan 4/5. Just niin kuin käärme maistuu. Niin. Vähän liikaa karvoja ehkä. No. No ihan oikein. Umus on täällä näköjään. Ai sinä, Jättelee hei vaan. näitä. Nice, hyvä. Ai Tulkaa siellä on takaisin joku Evolle. suussa. Miten mä saan teidät? Tervetuloa! Nice. Tervetuloa. Ai Kiitos. kaikki. Tän voi tehdä sit vaan kerran, että ei se hirveä epäreilu oo. No, Niin, okei. Tervetuloa Nyt ei takaisin. enää voi. Niin. Ua. Ja Joo, tervetuloa vaan. Mä menen kirkkoon kyllä täks aikaa. joo, mennään rukoilee. Let's go Tää on praying. vissiin Oh. suojapaikka. Mä pääsin sisälle kun tässä on tää tuuli. Help! Meidän pelastaja syödä. Siitä meni. Onni. Oi no. DC. Oi DC. Kiitos uhrauksestasi. Älä vie mua pois sen sydämen luota, mulla oli sydän. Oh. 92%. Älä tule pahaa ja Ei. älä Ei Tavaraa. paljon puutu enää. Ei paljon puutu enää nyt. Kuolin. Oh no. Aha, ja vesitorni meni siinä. Sinne meni. Mä jotenkin jumiin, niin mä näin itteni. Oh no. Junan Hyvänen sisään. aika. Kauhea riehuminen. Aivan hirveä. Umusan. Oi ei. Oh no. Umusan. Hei, lähtee 3 sekunnin päästä. 1. Oi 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 oi. Nice. Oi. Hyvä me. Loksu vetää sieltä. Loksu breakdancea siellä vaan. Ai hitto, Ei hyvin edes pyöri pelattu. niinku. Siellä. I see you. Tänne. Nope. Siellä se mato matala vetää. Nope. Niin. Nope, en ole täällä. Mm. No niin, mä tästä hidasti Mikä toi tekniikkaa on? tänään. Noin. Cactus seed bone. Eikö se ole se hiilava asia? Vai? Hetkinen, miten Ai tää hiilaa. toimii? Niin. Mä voin... Haluuko joku se? Täällä vesitornissahan voi mulla on ase. kylpeä. Joo. Mä otan mukaan heitä vaikka Mä otan tästä. sinne junalle. Joo, mä vien sen sinne junalle, jos joku haluaa. Mä en tiedä, miten tätä käytetään. Joo. Mikä tää magma-juttu on? Olkaa hyvä. Oh. Hitto. Siinä, tuu tänne. Snake Ei Oil mitään hittoa. random 1-10 helttiä antaa. No niin. Ai. Ei. Se oli joku väärä. Hei. Et voikaan öljy itteensä lähteä sitten. Niin, Mutta no, siinä on Mä oon kaksi... tosi liukas. Snake Oilissa on 2 käyttökertaa, mutta vain niinku Ikkari yksi partner nyt. pystyy käyttämään sitä vaan kerran, eli 2 pystyy käyttämään erikseen. Nyt tätä yhtä. Kuka täällä on? Niin, Sinä! joku on niin. Tule nyt tänne! No niin! Nyt on lipevä. Otetaan kasapäin pommeja. Joo. Mikä Au. paikka tää on? TNT. Siinä olet! Kuka sinä olet? Tule tänne. Tule suuhun. Ai, se näkee joku. Siellä! Tule tänne. Tälle on aikansa ja paikkansakin. No! Ei hyi, mikä mun suuhun meni? Yäk. Jotain muuta. No niin! Mitäs? Halusit asioita suuhun? Tule mun suuhun. Ei pidä laittaa kaikkea Hyi, suuhun. mitä mun suussa on. Tai siis mulla on hiiltä kyllä ihan hyvä. Muista vaan. Mua vähän pelottaa, kun täällä on näin hiljasta nyt. Aina kun tulee hiljainen.
Okei, mä näen tuolla hiili. Mä käyn hakemaan tuolla hiiliä, mä käyn hakemassa sitä. Lähtee niitä. Siis toi jumpscare! Ei tällä Joo. näkään näy enää sitä. Ei se mitään. Nyt on vaarallista, nyt Sä et vissiin pelottaa. tiputa enää sitä Joo. harttia uudestaan. Ei totta joo. Mut mä oon selvitynyt Nyt ei kiertänyt pääse sen. junalle enää. Tarvit vähän vielä tavaraa. Täällä oli joku... Mä tuon yhden tölkin tähän ihan viereen. Ei! Siellä on joku... Ne piinattiin. Ui, siellä on paljon tyyppejä. 100%! Junalle. Ei! Jätä se säkkiä nyt juoksee. Äkkiä. Apua! Ei mikä pommi, hei. Hei, mikä tää nyt on? Mitä te siellä räjäyttelet? Oh my god! Apua! Let's go. Made it. Yes! Yes! Ei mitään. Yeah! Hyvin pelattu. Nice, well done. Sai 2 ruumista. Niin se vaan on, kuulkaa, että rupeaa tämä Streamversari olemaan päätöksessään tässä pikkuhiljaa sitten. Melkoinen megastriimi. Mä en oo ikinä vetänyt näin pitää striimiä. Joo, siistii päästä nyt tämmöisellä uudella modellilla sitten jatkossa striimailemaan. Kiitos ihanasta päivästä. Tää oli ihan superkivaa. Ihan huikea päivä. Olen erittäin onnellinen tästä. Tää sujui hyvin, vaikka olikin teknisiä ongelmia, mutta se ei haittaa. Hyvä mieli. Hyvää yötä teille kaikille. Nähdään ensi striimissä. Kiitos vielä, että olitte mukana. Yeah.